Ei perkele, väärä intro. No niin, ja tervetuloa tänne Tekkit-maailmaan. Ollaan tällä kertaa yksin täällä, näin ihan yksin näin Oulalla on meidän Tekkit-maailmassa tälleen näin, ja homma skulaa ehkä joskus. Joo, viime kerralla kun oltiin täällä meidän Tekkit-maailmassa, me tehtiin jotain hienoja juttuja, en muista mitä tehtiin, ei vissiin tehty mitään järkevää. Mutta siis täällä on tämmönen hirveä örkki, mulla ei muuten ase, mutta ei hetken mennä biiloon. Oh shit, siellä on Creeperkin. Joo, mennään silleen aika täysin karkuun. Joo. Viimeksi kun oltiin täällä, joo, tehtiin jotain siistiä, en muista mitä. Mutta siitä viime kerrasta tehtiin tämmönen tehtävälista. Alright, elikkä listalta löytyy automaattinen circuit maker, elikkä tehdään automaattisesti noita piirilevyjä tämmösiä näin, sitten tää tommonen bronssikone, automaattinen energiankeräjiä tehdään jossain vaiheessa varastoon isommat laatikot, eli tehdään tommosia niinku timanttilaatikot tai vastaavia noihin, no kun rupeaa olla aika täynnä. Mikäs tuolla on sitten muutama guary lisään, maybe, call me maybe. Sitten workshopi kuntoon tonne noin. Lisää laavaa tarvitaan loppuun meidän laavamestas tuota noin. Sitten pitää tehdä jonkunnäköinen Clean Star jossain vaiheessa, ettei tarvitse kantaa redstonea näin hirveitä määriä mukana aina. Lisää reaktoreita. Meillä on jo yksi semmonen aika HC-reaktori tuolla noin, eli ei hirveästi tarvita tällä hetkellä, mutta siis lisää todellakin jossain vaiheessa silleen, että tulee 5 miljoonaa euroa sekunnissa. Alright, sitten pari recycleria lisää. Siellä vissi on 3 kappaletta tällä hetkellä. Induktus tehnyt siellä, niin saatana, jossain yksinään hiplailu juttuja ja tehnyt sen juttuja. Alright. Sitten olisi tarkoitus tehdä iridiumia jossain vaiheessa ja U-matteria. Sitten red matteria, alchemical bagi, se on hemmetin hyvä. Sinne mahtuu kamaa, voi pistää sen tänne näin jonnekin piiloon, sitten vaan panaa oikeat nappi, niin se aukeaa ja nice. Sitten kysymysmerkkejä, sitten profiitti, alright. Joo. Katsotaan sitä ihan tälleen vaan tästä näin. Chest. Tsekataan mitä toi tarvii, toi tommonen niinku kristalli chesti. Pannetaan R. Ei R, kun tonne noin on nyt R. Ei kun mitään E-tä. Ei kun mitä hittoa. Eiks R ollu? Oli se R. Ei se nyt halua tehdä nyt. What the hell? No ei mistä varmaan tehdä. Black hole chest. Ba-da-da-da. Alright. Jos chesti tehdään noin, niin tehdäänkö kristalli chesti sitten tolleen niinku kokeillaan ihan tolleen muutamaa. Meillä on timantteja. Tuikataan timantit tälleen niin kuin näin. Ei toimi. Tarvitaanko siihen tehdään yksi chesti tai otetaan jostain tosta noin. Jos heitetään chesti keskelle. Tää on nyt ihan tälle vaan ei toiminut eikä. Joo. Ehkä me jossain vaiheessa katsotaan sitä Wikipedista jostain. No katsotaan saman tien. Mennään. Tekkit wiki. Crystal chest. Noin. Okei, siihen tarvitaan lasia. Ja Diamond chestiin tarvitaan lasia. Gold chesti. Kultaisen. Noha. Joo, ei oo paljon kallis. Joo, hyvä. Just. Joo. Alright. Joo, ei se ollut ihan niin läpijuoksu juttu sittenkään. No tehdään tommonen iron chesti tosta noin. Tännekin varastoon voisi tehdä tommosen crafting table. Niin tarvitsisi poikkelehtiä koko ajan niinku tossa tolleen noin. Sitten pistetään chesti keskelle ja nyt meillä on iron chesti. Katsotaan mitä iso se on. No se... Hetkinen. Joo, se on niinku... Tupla. Pystyykö noit yhdistämään noit iron chestejä? Katsotaan. Ups. Noin. Vettäkin rupes sataan tuo Minecraft-maailmassa siis. Ei pysty yhdistämään voi ääsä. Tsekataas kuinka isoin noin
kultatsestit on? Mistäs toi sadeposte ja hirveä pörinä kuuluu? Mistäs meillä on kultaa? Oho, ei oo hirveästi kultaa meillä. Joo. Ja kultatsesti tehdään näin. Jeps. Noin. Kaksi kappaletta. Kuinka siis on nää? Okei, okay, ei se mahdu tuohon. Ihan jees. Aika jees. Meneeköhän näihin muuten putketkin? Katsotaan. Menee, hyvä. Melkein tota... Mä luulen, että tämmöset kultatsestit riittää. Noin aika kalliita noi timanttitsestit. Ne kyllä on aika isoja noi timantit kyllä. Ei tarvi sitten ikinä tehdä uudestaan mitään. Katsotaas. Hetkinen, what? Ei kun niin, siihen tarvii lasia. Kaksi timanttia. No ei se mennyt kuin kaksi timanttia. Mut sit tohon kristalliin menee. Diamond chest. No ei se mene. No ei toki itse asiassa hirveen kalliita. Kaksi timanttia vissiin. Jaha. Okei, ton pystyy tolleenkin silver chestistä sitten. Joo, nice. Okei. Elikäs, missäs meillä on tommosta niin kuin, lasia tossa. Sitten se tehdään näin. Pistetään noin. Sitten vissiin tulee toi tohon keskelle. Yes, sir. Ja sitten kristalli chesti tehdään näin. Okei, okay, nice. Sitten kokeillaan, meneekö tähän putketkin. Menee. Erittäin hienoa. Noin. Ai niin, vois katsoa, mitä iso se on. Oho! Joo, sinne mahtuu kamaa, ja se mahtuu tähän mun ruutuun. Vähän siisti. Okei. Okay. Onks meillä paljon kamaa käydä? On me vähän liikaa. Tuolla on meidän vessa. Noin. Pistäis... Toi nyt tohon noin ja heitän mun kamat sinne. Noin. Like so, otetaas muuten toi. Oh shit. Oh no. Oh crap. Mitenkään mä nyt näen tonne ylös? Oh fuck. Eikö hetkinen, mitä mä nyt derppailen? Otetaan kirves mukaan, sehän on tuolla action bars. Hieno juttu. Vaihdetaan vaikka tuohon kultaista chestiin, koska siellä on noin vähän noita kamoja. Noin. Sitten heitään siihen. Kristallit chestiä heitään nää sinne. Fucking nice. Ne on siellä. Noni. Okei, tehdään sitten vähän lisää noita. Monta me tarvitaan? 1, 2, 3, 4, 5. Viisi. Tuolla ei oo mitään. Eiku kuusi tarvitaan. YKKN, 5 ja 6, joo. Alright. Joo, onks mulla tää kultaa vielä? On kultaa, sit tota noin, sit on noin chestit ja noin. Aha, ei saa kun 6 kappaletta näitä. No just sopiva määrä, jumakaata, se oli ku suunniteltu tänään. Nää ei riitä kyllä. Niin kuin riittääpäs. Vähän hienoa. Jumakaata, nyt on vähän spooki. Missä mulla asit on tuolla? No niin. Sitten heitetään noin tohon noin ja sitten meni tälleen näin ja lasit tonne. Kamera meni kiinni, ei se haittaa, kun se on käytössä. Noin ja sitten heitetään noin tohon noin ja... Hetkinen. What? Nyt ei riitä lasit. Mua jääs. No ottaa lisää. Noin. Nyt riittää. Vähän hienoa. Noin. Tuppa takaisin. Kiitos. Sit heitetään noin tonne. Noin. Sit vaan noin. Noin. Mikäs vedetään ekana? Oh, mikä meidän kupari täällä? No vedetään silveri ekana, kun siellä on niin vähän. Silveri pois. Hui. Se tuohon noin ja sinne niin. No hyvän näköisiä kun ne pyörit on.
Keston Tina. Tina Turner. Siihen niin. Noin. Full of emptiness oli siinä, kuppari. Sieltä voi vähän lentää kamaa päälle. Oh jee, yeah, vähän hienoa. Mahtavata, mahtavata. Kaikki mahtuu, jumatsoikka. Missä se on tossa ton putki? Noin. Sit järjestää noin siististi, noin mahtavaa. On kyllä hirveen näköinen, se olisi pitänyt tossa noin, voi fakki. No ei saa, että elämä on ja sille. Noo, mistäs noin tota... Tonne noin. Oho, se meni vähän väärinpäin. No ei kai se haittaa. Ei se niin justiin saa. Kyllä se vähän haittaa. Noin. Nyt voidaan pitää guaryt päällä niinku sillä ihan täysin. Ei haittaa, vaikka tulisi kamaa paljon. Oh, nyt ei mahu kamat. Katsotaas. Noin. Sinne vaan. Hirveä kasa kamaa. Kaikkea turhaa. Mä voin muuten esitellä meidän tota... hienon reaktorin tossa justiin kohta. Indu vähän säätänyt tossa noin tolleen. Tolleen noin. Joo, täällä on meidän workshopi. Mitä hittoa? Tänne tuli uusi laitteet. Mitä nää on? Masaraattoreet. Miksi ne on tommosia hirveän näköisiä? Industrial, ei kun induction furnace. Nice. Alright. Täällä on tapahtunut juttuja. Ei saa, että... Joo. On taas kamat tuot takaisin. Sitten otetaan tämä pois tästä näin. Nami nami. Onks me jotain timantteja? No ei oo hirveästi. Joo, käydäs kattoon tuotta. Onks tää tapahtunut mitään jänniä juttuja? Aha! Overheat scram indication. Okei. Okay. Nyt vähän jännittääkö? Mitä hittoa? Mitähän se on sekoillut tää? Joo, täällä on pari recycleria pistetty vierekkäin. Ne ei saa vierekkäin olla. Niitä sit ei saa putkia silleen järkevästi. Joo, sedulle kävi vähän ikävästi. Sinne rupes tulee örkkää ja sit se räjähti. Ei saa haittaa. Joo, täällä on meidän reaktorit. Täällä on tommonen yksinäinen pikkureaktori tossa noin. Sit täällä on tää. Siihen on tullut muutama chamberin lisää. Se on 6 chamberin reaktori. Haluatteko sä nähdä sisälle? No mä nyt näytän kumminkin. Oho! Täältä on lähtenyt kuulantselleen pois muutama. Mitä hitto? Onneksi se on päällä, mitä se voi sysätä. Joo, tsiikatkaa sitä. Joo, Indu voisi tässä selittää jossain vaiheessa. Mitä helvettiä. Se mulle selitti jo silleen, joo. Mutta ehkä parempi, että Indu itse selittää teille, miten tää toimii, tää juttu. Siinä voi ollakin yhden episodin aihe, kun se esittelee sen tietokonesysteemin tuotannon ja sitten tämän näin tästä näin ja sillä lailla, niin. Joo. Se on meidän reaktorihuone. Siihen voisi pistää muuten tuohon oven tuohon noin, se voisi olla hyvä. Ehkä siihen joskus pistää. Juu. Okei, nyt meillä on... chestit pistetty. Kuten näette, täällä on laavat hävinnyt pikkasen. Ollaan niinku imetty yksi tulivuori tyhjäksi ja sit tuolta uumenista, maan uumenista. Miksi täällä on tota... aina tippuu tos raosta. Niin, tuolta maan uumenista on revitty hässäkät pois ja... Joo, tohon piti pistää maailma-ankkuri, koska... muuten nää bugitti nää... putket tässä näin. Joo. Tehdään tota semmonenkin juttu.
Tuosta menee, mä pistin jo tähän valmiiksi nämä putket. Tästä näin kuparista ja tinasta. Tuosta lähtee alaspäin putki. Ja tähän se pitää pistää tuonne mustaan filterin systeemit. Okei, meillä on guardit pois päältä. Ja täältä sitten löytyy automaattinen crafting table, johon tulee siis kuparidusti ja tinadusti. Ja siitä sitten tulee bronssidusti. Sitten pitää pistää redstone engine ja sitten wooden pipe tohon noin, joka vetää sitä bronssidustia pois sieltä. Ja sitten menee tohon vaikka electric furnaceen ja tekee siitä sitten bronssi noita harkkoja. Ja sitten harkot lähtee siitä tonne yläkertaan meidän varastoon tonne vaikka tuohon kuparilaatikkoon tänne näin. Silleen erittäin makeasti. Joo. Okei, otetaan toi missäs meillä on? Tossa. Noin. Yksi juttu saatu pois. Vähän hienoa. Nice. Joo. Mitenkään pitkä tää jakso? Mä en tiedä. Käydäs katsoa, onks meillä täällä örkkejä. Oha, siellä creeperi. Hitto, kun mulla ei oo miekkaa. Pitää käydä katsoa. Mä en johonkin muuta. Nanosapeli hävitin johonkin. Mä en tiedä mihin. Jossain, se on jemmas selkeästi. En tiedä missä, jossain kivassa paikassa. No. Ehkä me tehdään uusi. Eikö tosta otetaan mining laser ja käydään lataamassa. Siellä on meitsi jetpackikin. Mutta sitä ei tarvita, koska mulla on lentosormus. Hetkinen, olisikohan se itse asiassa täällä toi mun miekka? No ei ollut. No voi fuck. Käydään lataa. Tosta noin. Latatuksen. Joo, pikkuhiljaa. Erittäin hitaasti kyllä. Sinne menee vissi aika paljon tätä sähköä. Juu. Noi kupparikaapelitkin pitäisi vaihtaa tohon. Mikä tää on? Glass fiberi. Tää on niin hirveen näköistä kupparikaapeli. Ja kun sitä kupparia tarvitaan niin paljon kaikkeen muuhun, niin sitä on aika hyvä sitten säilyttää muihin juttuihin. Jepa. Mitäs noin? Onko se tää vielä? Ai niin. Mistään oliko se M-stä? N-stä? Ei. C-stä? Mistään tää vaihto mode. Ei ainakaan tuolta. Eikö se nyt M-stä ollu? Ei ollu R-kään. Hui hitto. Ei ollu Y. Z. A. Ei ollu A. B. N. N. Sieltä tuli toi. Tuli kartta. Keskinäpiste ei. Dilde. Ei ollut dildekään. No voi ääs. Fuck. No katsotaan nopeasti. Wikipediasta. Ei. To change the firing mode, hold down M. And right click. Okei. Okay. M ja right click. Noni. Okei. Okay. Ehkä me vedetään tuolla miningilla. Onko se tää vielä? Onko näin tää? Ei, jo lähti kikeä. Hullu erkki. Ihan jees. Alright. Vedetään tää episodi tähän näin. Jatketaan seuraavassa episodissa. Katsotaan mitä tähän silloin. Tehdään jotain mageeta.
Tai tosi siisti. Aha, mistä on toi? Kuka? Mitä hittoa? Siihen on tehty näköjään portaali. Ihan siisti. Right. Joo, kuorot on näköjään vetänyt ihan hyvää tahtia tota maata pois. Ja toi kuori pitäisi vaihtaa toiseen paikkaan, koska se on Bedrockissa. Se voitaisiin melkein seuraavassa jaksossa pistää sinne jonkin uuteen paikkaan. Ja sillain niin. Hirveitä reikiä tää maassa. Tuohon tuli vähän isompi uima-allas. Täällä on tulivuori. Nice. Se me imettiin tyhjäksi. Ja mä jysätin nukella se vähän isommaksi, pistin tonne vähän laavaa. Se on nyt tommonen koriste vaan sieltä, mä en ota tota laavaa ollenkaan. Se olisi erittäin psiitti, jos ottais. Joo, mutta ei mitään. Jatketaan seuraavassa episodissa. Katsotaan, mitä saadaan aikaa siellä. Miksi tuolla on tullut torditse? Eikä rahakennan pois vielä. Ai niin, täällä on tää tunneli. Torgenit pois tuosta noin. Like so. Alright. Joo. Jatketaan tosiaan seuraavassa jaksossa ja katsotaan, mitä saadaan aikaan siellä. Voitais tsekkaa, jos tehtäis vaikka jotain tosta listalta. Käydäs katsomaan, mitä meillä on siinä listalla. Jeps. Joo, tehdään seuraavassa jaksossa toi bronssikone valmiiksi. Sitten ehkä hyvällä tsekällä energiankeräjä. Alright, mutta ei mitään. Nähdään seuraavassa jaksossa ja katsotaan, mitä tapahtuu siellä päin. Ja sillä lailla. Alright, nähdään siellä päin. Moro, moro.